Betolar julkaisi tänä aamuna Q3 liiketoimintakatsauksen ja tuttuun tapaan haastattelussa yhtiön toimitusjohtaja Riku Kytömäki. Huomenta, Riku. Huomenta, huomenta. Aloittaa noista katsauskauden aikaisista tapahtumista, mitkä yleensä on kuitenkin kiinnostavampia Betolarin kaltaisessa kehitysyhtiössä kuin itse numerot. Niin tiedoitte tuossa Q3 aikana aika merkittävästä säästö- kautta tehostusohjelmasta, yhteensä 5 miljoonan euron kulurakenteen alenemista tavoitellaan. Niin avatko vähän syitä tämän muutoksen taustalla, että miksi näette tämän tarpeelliseksi? No ensinnäkin me ollaan päivittänyt meidän strategia tuossa maaliskuussa ja sen olla suunnattu toimintaan sen mukaisesti ja sitä kautta ollaan arvioitu, että minkälaisia resursseja tarvitaan, minkälaisia palveluita tarvitaan yhtiössä. Se on yksi lähtökohta. Toinen on yksinkertaisesti tietenkin se, että miten kauan meillä riittää rahat ja ollaan haluttu pitää rattia omissa käsissä, että tämmöinen merkittävä kulusäästö tässä markkinatilanteessa on tärkeää, koska niin kuin tiedetään, niin rahoitusmarkkina on aika heikko ja tässä kohtaa esimerkiksi uuden pääoman nostaminen ei ole kovin suotuisaa ja kovinkaan halpaa. Juurikin näin. Tosiaan organisaatiolle kuitenkin kyseessä on hyvin merkittävä muutos. Puhutaan noin 40% teidän kuluista. Niin miten yhtiössä henkilöstö on ottanut tämän muutoksen vastaan? No toki tässä on kommunikoitu sitä muutoksen tarpeutta, eli tämän strategian mukaisen toiminnan niin kuin suuntaamista ja toisaalta kyllä kaikki ymmärtää, että mikä tämä tilanne on markkinoilla, eli halutaan pitää tosiaan se ratti omissa käsissä ja se, että jatkaa sitä peliaikaa, sitä kiitorataa, se on selvä. Ja itse asiassa kuitenkin, vaikka kuinka ikävää se onkin, se on todella ikävää tehdä tämmöisiä muutosprosesseja, mutta kuitenkin suurin osa näistä kulusäästöistä kohdistuu muihin kuin omaan henkilöstöön liittyviin kuluihin. Eli sillä tavalla me ollaan koetettu pitää omista ydinosaajista huolta ja ottaa sitä kulua pois sieltä, mistä sitä on muualta otettavissa. No tosiaan kuitenkin niin kuin panostukset tulevaa vähenee merkittävästi tässä lähiaikoina, niin onko tällä vaikutuksia Betolarin keskipitkän ja pitkän aikavälin kasvunäkymään ja toisaalta liiketoimintamallin skaalautumispotentiaaliin? No näihin megatrendeihin tietenkään tällä ei ole vaikutusta, ne on tuolla markkinoilla, on ja pysyy ja varmaan jotenkin tuntuu, että ne on myös vahvistunut. Sitten toki strategian mukaisesti me ollaan painopiste siirretty enemmän sinne kuin sivuvirtapuolelle ja mining-puolelle ja kaivospuolelle ja näihin suurempiin rakentamisen elementteihin. Ja se, että mikä se liikevaihtolukema on, sitä nyt sit tarkastellaan myöskin, että lyhyellä ja pitkällä ja keskipitkällä aikavälillä. Mutta mikä on niin olennaista, niin se arvonmuodostus varmaan on niin kuin vähän erilainen siinä, että puhutaanko me tämmöistä niin kuin precast, tämmöistä betonituotteista vai puhutaanko me konsultaatiopalveluista. Eli sijoittaa nämä, katsoisin siis sitä, että missä kohtaa se kassavirta kääntyy. Me haluan kommunikoida, että se kääntyy 2026 ja sitä myöskin tarkastella, että onko näillä strategisilla painotuksilla nyt vaikutusta tähän arvioon. Palataan noihin tavoitteisiin kohta, mutta jatketaan vielä tuosta rahoitusmarkkinasta. Kassassa oli 15 miljoonaa euroa vielä jäljellä, eli ihan akuutti kysymys ei ole, mutta kumpi hiertää rahoitusmarkkinassa tällä hetkellä, rahoituksen saatavuus vai hinta, niin enemmän, jos näistä toinen pitää valita? Tosi hyvä kysymys, kun tekisi mieli vastaan molemmat silti. Hinta on tietenkin kova, siinä on tietenkin järjestelypalkkioiden osuus ja tietenkin tämmöinen kasvumarkkinoiden tämmöinen sentimentti ylipäätään, kasvuyhtiöiden sentimentti on niin kuin varsin heikko ja silloin katsoo, mikä on joku vaikka tämän hetken niin kuin yrityksen arvo ja jos sä lähdet siihen niin kuin vaikka luomaan uusia osakkeita, niin sinne niin kuin liudentuu kyllä niin kuin omistus aika huolella niin kuin vanhoilta, että tämmöiseen niin kuin hintaan ja tämmöiseen markkinatilanteeseen ei ole järkevää tehdä. Että mieluummin sitten, niin kuin sanottu, näillä kustannussäästöillä ollaan hankittu sitä peliaikaa lisää ja uskoisin näin ja moni indikaatio näyttää, että markkina on kuitenkin toipumassa ja korot on lähdössä laskuun ja niin poispäin. Ymmärrän hyvin logiikan taustalla. Toinen merkittävä uutinen tuosta katsauskaudelta oli Business Finlandilta saamanne tuki tuohon sivuvirtakehitykseen vajaa 3 miljoonaa euroa, niin avaatko vähän, että mitä tällä rahalla tullaan tekemään? Tämä on juurikin siihen sivuvirta-tuotekehitykseen, eli olennaisesti meidän tutkimustuotekehityskuluja kattamaan, että se on niin kuin kuluja vastaan sitä tukea, toki sitä saadaan nostettua ja se menee niin, että tämä ajoittuu 2024 ja 2025 vuodelle. Merkittävä tuki, mutta tosiaan tämän tuen avulla voidaan sitten tehostaa tosiaan meidän tuotekehitystä näihin sivuvirtapalveluihin ja
uusien sivuvirtojen tunnistamisen ja niiden tuotteistamisen. Osaatko vielä avata sijoittajille, että miten tällainen tuki pyörii teidän kirjanpidossa, kun katsotaan tässä lähiaikoina tuloslaskelmaa ja tasetta? No tänä vuonna se ei vielä vaikuta, että ensimmäiset erät muistaakseni tulee nostoon Q2 2024, eli tässä kohtaa se ei vielä vaikuta. Ja ensimmäiset erät, ne tulee sitten sitä mukaan, kun kuluja syntyy ja saadaan sitten kuluja vasten nostaa näitä hyvityksiä sieltä Business Finlandilta. Eli tämä jaksottuu noin 1,5 vuodelle. Kyllä. Eli mitään niin kertapompseja ei näy. Ei tule. Yes. Tosiaan sitten tiedotitte myös, että olette nyt Kaakkois-Aasiassa tehnyt ensimmäisen pilotin ontelolaatoilla. Avaatko vähän tätä projektia? Joo, mehän tosiaan ollaan kehitetty Euroopan markkinoilla yhteistyössä Consolixen kanssa ontelolaattaa tosiaan tälle markkinoille, mutta sitten muuallakin on markkinoita ontelolaattoilla ja nämä eurooppalaiset toimijat ei välttämättä ole läsnä tuolla Aasiassa ja on muitakin mantereita, missä ontelolaattoja käytetään, mutta ollaan siellä haluttu myös edistää, viedä saman tien teknologiaa toisille markkinoille, mitä meillä on nyt käsissä. Millaiset kokemukset teillä tuosta pilotista oli ja millaisia odotuksia sitten jatkoa ajatellen tuon tuotteen osalta tuolla markkinoilla? Hyvät kokemukset oli ja tyypillisestihän näitä iteroidaan niin, että tehdään ensimmäinen pilotti, katsotaan miten se homma toimii, minkälaiset ympäristöolosuhteet siellä saitilla on ja sitä haetaan sitä lujuuden kehitystä ja monia muita parametreja ja varmasti mennään vielä sinne takaisin ja kehitetään asiakkaan kanssa yhteistyöstä eteenpäin, mutta markkinahan on tietenkin suuri tuolla Aasiassa ja nähdään siellä hyvää skaalauspotentiaalia. Ja sielläkin samalla tavalla niin pitää löytyä joku pilottikohde, missä sitten reaalielämässä päästään kokeilemaan. Tosiaan YIT ja Consolixen kanssa olette Euroopassa etsinyt kerrostalopilottia tuolle ontelolaattatuotteelle. No varsinkin Suomessa noita kerrostaloja vähänlaisesti aloitetaan näinä aikoina. Niin millaisia kriteerejä teillä tuolle hankkeelle on, että millainen se kohteen pitäisi olla, mikä olisi sopiva pilotiksi Euroopassa? Kyllä se kelpaa oikeastaan mikä tahansa rakennus. Se voi olla teollinen rakennus, joku halli tai sitten se voi olla tämmöinen ihan asuinrakennus. Ja näitä toki sitten Consolis itse ja muun muassa YIT etsii ja yhteistyössä heidän kanssaan niin tämmöistä pilottikohdetta haetaan. Että toki rakentaminen on parhaillaan melko alamaissa, mutta eiköhän sieltä lähde piristymään. Ja tämmöinen pilottikohde nyt ei välttämättä tarvitse olla mikään valtava kohde, että päästään niin kuin näyttämään ja demonstroimaan se tekniikka toimii. Selvä. Ja toinen segmentti, mikä on ollut fokuksessa, niin kaivosteollisuus ja siihen liittyen tiedotitte tuossa ihan tällä viikolla, että nopeutatte strategian toteutusta siellä. Mikä käytännössä nopeutuu ja toisaalta millainen potentiaali kaivossegmentissä on Betolarille? Tuossa meidän omassa tiedotteessa totesin, että itse Suomi on niin kuin markkinana aika hyvä ja me ollaan yksi esimerkiksi puhutaan niin kuin sähköistymisestä, vaikka nyt autojen sähköistyminen, niin Suomesta löytyy useimmat nämä harvinaiset maametallit, mitä tarvitaan. Eli Suomessa me edistetään tätä kaivospuolta nyt voimakkaasti, mitä se tarkoittaa, niin allokoidaan rehussa ja enemmän sinne kaivospuolelle meidän tutkimus- ja innovaatiotoimintaa suunnataan vahvasti sinne. Ja niin kuin sanottu, niin näitä kohteita on Suomen lisäksi kyllä muuallekin. Ruotsissa on tosi aktiivista kaivostoimintaa ja myöskin tuolla Aasian ja Amerikan maissa. Hyvä. No, olette myös myyneet jonkun verran tutkimuspalveluita tässä viime aikoina osana tätä strategiaa. Millainen rooli niillä strategiassa ja toisaalta miten isoja tämmöiset palvelusopimukset voi Betolarille olla? Joo, no ne voi olla siis monivaiheisia ensinnäkin, että ensi vaiheessa voi olla jotain kymmeniä tuhansia, se voi tulla toinen tilous ja kolmas tilous, ne voi olla niin kuin satoja tuhansia euroja, niin kuin sanotaan joidenkin, se helposti jaksottuu vaikka parille vuodelle, mutta kaikissa näissä on toki tavoitteena, että päästään sitten teolliseen tuotantoon, että me ei niin kuin pilotoinnin ilosta näitä tehdä, vaan kyllä siinä tavoitteena on kaikessa, että se sitten lähtee skaalautumaan, mutta tämä itse tämmöinen konsultointi liiketoimintanakin voi olla aika merkittävä, että on firma, mikä tekee pelkästään sitä, että se nyt ei ole meillä niin kuin pelkästään aikeena, mutta tavallaan niin kuin merkittävä tulovirtaa kuitenkin, hyvä katteistakin saada hintaa semmoista työstä ikään kuin kuponeista kustannuksista, mitä me ollaan jo laitettu peliin. Hyvä. No, käydään sitten ihan nopeasti läpi noin Q3-numerot, vaikka tarinan kehitys tietysti on keskiössä, niin suurin piirtein 150 tonnia liikevaihtoa ja käyttökate noin 2,5 miljoonaa euroa tappiolla.
Tuliko Q3 numeroissa yllätyksiä teille? Ei tullut yllätystä, taisi olla Indereskin aika hyvin jo jäljellä. Ja hyvin on kyllä osunut lankulle sen suhteen. Ja totta kai sitä kun viime vuoteen verrataan, niin viime vuosina oli niin lähellä nollaa Q3 ja YTD me ollaan noin 300 000 liikevaihdossa. Et niin kuin suunta on oikein. Toki haluttaisiin itsekin, että tästä vauhtia olisi vielä enemmän ja liikevaihtoa kertyisi nopeammin, mutta sanotaan niin kuin derivaatin kulmakerron on just oikein ylöspäin. Juurikin näin. Kerroitte tuossa raportissa, että harkitsette keskipitkän ja pitkän aikavälin tavoitteiden päivittämistä ja siihen viittasitkin tuossa aikaisemmin jo. Mitkä on keskeisiä teemoja ja asioita, mitä teidän pitää ottaa huomioon, kun mietitte noita tavoiteasetantoja? Siinä tarkastellaan juurikin näitä edellä mainittuja segmenttejä, eli miten me arvioidaan tämä betonituotesegmentti skaalautuu, kuinka monien asiakkaiden avulla, mitä se tarkoittaa meidän organisaatiolle, minkälaisia resursseja, mitä tämä sivuvirtaliiketoiminta, just tämä konsultatiiviset palkkiot, kuinka paljon niitä on mahdollista saada ja sitten myöskin, että miten se voi skaalautua. Puhun vähän siitä, että tuo markkina voi olla hyvinkin digitaalinen tai tuommoinen kaivosbisnes, että voi mennä ehkä vuosta, 2-3 vuotta, että homma lähtee liikkeelle, luvitukset on kunnossa, mutta sitten se voi pompata aika isoksi. Yksittäinen kaivos olla 10 miljoonaa liikevaihdoltaan niin kuin meillä. Ja näitä sitten koetaan arvioida, että mikä on realistista. Tehdään skenaariota sille, että jos mennään niin kuin ihan maksimin mukaan, tai jos on tämmöinen niin kuin realistinen skenaario, tai sitten markkina ei kehitykään suotuisasti, niin ihan normaali business planningi. No niin, mielenkiinnolla odotan lopputuloksia. Otetaan sitten ihan viimeiseksi vielä kysymys, että mitkä teidän mielestä on sijoittajien kannalta tärkeimpiä ajureita tai tekijöitä, joita sijoittajien kannattaisi seurata Betolarin liiketoiminnan kehityksen ja arvon muodostumisen kannalta? Kyllä varmaan edelleenkin mä palaan näihin megatrendeihin, että on vaikea olla missään bisneksessä niin, että niin kun vihreä siirtymä ja hiilidioksidipäästöt ja neitseellisten luonnonvarojen käyttö niin ohitettaisiin. Että me ollaan niin just oikeassa bisneksessä. Ajoitus voi olla tietenkin just tällä hetkellä vähän haastavaa, että moni firma katsoo vain sitä niin kuin euroa tällä hetkellä, mutta on firmoja, mitkä myöskin on valmiita panostaa tähän ajankohtaan. Mitä sijoittajan on hyvä seurata, niin totta kai tätä etenemää koetaan viestiä meidän niinkään näistä niin kuin piloteista enää viestistä. Se on tyypillisesti pilottiviestintä tapahtuu silloin, kun meillä on uusi market entry, joku uusi markkina aukeaa ja ensimmäinen asiakas, vaikka nyt tämä Taimaa, silloin me viestitään, mutta kannattaa seurata, että mihin markkinoille me ollaan päästy, minkä tyyppisiä bisneksiä, minkälaisia asiakkaiden nimiä siellä listalla löytyy. Hyvä, tätä jäädään seuraamaan. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos Antti.